Mä en näe mitään, mä näen vaan sinistä. No me sotis. Mitä? Ja tipuin laskuvarjosta. Ai joo. Miten? Joo. Mien tänne ilman. Joo, me tos on moikka pojat. Ep. Tai me. Joo. Olla vielä. Mä oon ihan koo. Me nyt pitää hyvää. No niin, nyt pitää. Hyvä. Ei! Ei! Mitä on mun alla? Mie sain yhden. Tiel jossain vasemmalla. Äkko. Mahti vasemmalle edes. Mie sain sen. Mulla on nolla helppi. Sun tässä oikealla, sun tässä oikealla. Susi oikealla. Sus. Car. Help. Yeah, what the fuck? I can hear a car. Oh my god. Surprise. No one's gonna hear that. What the fuck? One dead. Where's everyone else? Oh, there's a car. I don't know. Towards us. Yeah. Apple, there's a car on the road. I can't hear any part. See it, bro. It's coming towards us. Surprise! Oh, fuck! He's behind me! Fuck off, mate! Auto. Anta ajaa. Sori! En minä ajatellut, että se jää tolleen. Mitä vittuu täällä tapahtuu? Pinto meni. Joo, ne lensi just läpi tota talosta. I could make one, but what's the point? Yeah, yeah. Fucking can't be hard. What? Right? What? Are you all the guys? I'm fucking dying here, boys! Joo, me etsi klitsas. Mä oon laskuvarjossa, mä oon kiinni. Wow, shit. Mitä? Eemi. Mä hakee duct tape.